Tervetuloa taas kerran Kalle Nojatuoliin. Joudun tänäänkin tekemään haastattelun yksin, kun Heini Sarasti on sairaana ja itse toimii ääni ja kameramiehenä ja kaikkina muunakin miehenä, mitä tässä tarvitaan. Tässä helmikuun puolivälin paikalla nyt vieraana on kynnyksestä tuttu Ilkka Korhonen. Tervetuloa. Kiitos. Miksi Ilkka valitsit punaisen Nojatuolin? Punainen on yksi pääväreistä. Oli vaihtoehtoja punainen ja vihreä, niin mä otin päävärin. Vihreä ei ole pääväri. Aha, pääväri ratkaisi tämän valinnan. Kyllä. Mutta tervetuloa. Tänähän saa istua kummassa tuolissa haluaa. Että jotain vapauksia ihmiselle sallitaan. Okei, tää oli kiva. Mutta Ilkka, sä olet taiteilija. Kyllä. Ja sä oot ollut yksi minun lempitaiteilijoistani, joka maahivelin jäävi tässä haastattelemaan. Ja mulla on muutamia töitä vuosien varrella hankittu. Miten sinusta tuli taiteilija? No, se on pitkä tie. Pitkä tie kouluja kävin, tai oikeastaan elämässä pitää jotain haluta, ja mä halusin. Mä halusin tietää taiteesta kaiken, mä halusin tietää kuvista kaiken, mä halusin tietää väreistä kaiken, ja mä menin sitten opiskelemaan. Joko sä tiedät kaiken? Aika paljon. Miten sä et ole Hesamainen vaan Oulusta? Joo, mä synnyin Oulussa. Ylioppilaskirjoitusten jälkeen lähdin sieltä pois ja menin Tukholmaan. Oulussa ei ollut töitä nuorille silloinkaan. Joo. Se oli 80-luvun alkua ja ei ollut työtä. Mitenkä oot sä vielä missä määrin oululainen? Mun 4 sisarusta asuu Oulussa ja mä käyn siellä joka vuosi kerran ainakin. Joo. Ja me ollaan hirveän läheisiä. Mutta sä oot kuitenkin tullut nyt hesalaiseksi myös. Ehdottomasti sitten, että siitä alkaa olla jo 30 vuotta, kun mä oon tullut tänne Helsinkiin ja asunut täällä. Että tämähän on mun kotikaupunki ollut viimeiset 30 vuotta ylikin. Mitenkä tää Tukholma? Kauan sä olit siellä? No, Tukholmassa mulla oli aina semmoisia pätkiä, että mä menin ensin kesätöihin, sit mä jäin sinne ja taas tuli uusi kesä ja sit mä oli vaihtoehtoja, että jäänkö mä sinne vai tuunko mä takaisin Suomeen, niin mä pidin hirveästi siitä Tukholman kaupungista ja Ruotsista, pidän edelleen ja kielestä myös, mutta jotenkin se kieli ratkaisi sen, että suomen kieli on mun kieli. Mä tulin Helsinkiin. No miksi nyt on kun maalaa, niin sama mitä, millä kielellä maalaa? Ei. Okei. Okay. Tää on mitä asioita, mitä mä en ymmärrä, että antaa sulla olla, mutta sullahan nyt jo aikuinen lapsi. On joo, että se on päälle 20 jo. Että se on eikä uskoisi. Oma elämä hänellä, että tosi hienoa. On, mutta mitenkä tää sun elämässäsi, niin kaksi kysymystä tulee tietysti, kun sanot, että on meilläkin niin kynnystä pitkän mukaan, että sulla on ilmeisesti jonkinlainen vikavamma vaurio. On joo. Mä olin opiskellut ja tehnyt työtäkin aika pitkään ja lapsi oli pieni, mä sairastuin MS-tautiin. Tuli se niin nopeasti? Se tuli aika nopeasti, mutta jotenkin se on edelleen aika epäselvä se sairaus ja miten se tulee ja miten se kulkee, mutta mun käsittääkseni se mulla alkoi jo kyllä 80-luvulla, että silloin jo tuntui semmoista jotenkin semmoista vähän outoa fiilistä. Mekin ollaan tunnettu jo verrattain pitkään, niin sä oot aina vaikuttanut ihan samanlaiselta. Miten samanlainen? Niin, että sä oot ollut samalla lailla vammainen aina. Että, niin, että, no joo. No pyörätuolihan tuli mulla kuvioon sitten 2000-luvun alussa, että mä sairastuin jo 96. Joo. Ja pyörätuoli tuli kuvioon sitten 2000-luvun alussa ja se oli hirveän vapauttava kokemus. Koska kuitenkin tämä sairaushan tekee sen, että se vaurioittaa näitä pitkiä hermoja tästä, tai päässähän ne menee tiedot, niin se vaurioittaa niitä. Ja sitten mulla varsinkin meni sitten näihin jalkoihin, alaraajoihin aika selkeästi. Oli vaikea kävellä ja
raskasta, niin kun mä hoksasin ottaa pyörätuolin, niin elämä helpottaa. Elämä helpottui ja sitten mä pääsin kauheasti liikkeelle ja pääsin mukaan elämään yhteiskuntaan ja järjestötoimintaan. Mä oon aina tykännyt olla mukana. Mutta millaisesta on niin oikein taiteilija? Milloin tää niin kuin, tai miten toista päin kysytään, että millaisesta tuli ammattilainen? Kyllä mä luulen, että se tuli varmaan silloin, kun mä ensimmäisen näyttelyn pidin, yksityisnäyttelyn. Se oli Hiisien kunta, mikä tämmönen joku... Se oli semmoinen pieni kellari, galleria tuolla. Missä Hiisi on? Anteeksi vaan Hiisi. Se on tämmönen Valkealla ympäristö, jotenkin mä sinne joudun. Niin siinä mä pidin yksityisnäyttelyn ensimmäisen ja se oli, mä luulen, että siitä se oikeastaan niin kuin alkoi taiteilijuus sitten kunnolla, että oikeastaan mä oon aina ollut vähän outo. Onko taiteilija tämä kuin outo? On. Se on. No uskotaan tänäkin, että tietenkin niin kuin luova työ on omanlaista. Niin pitää olla jonkin verran omituun, että pitää olla omituun, joo, ja sitten pitää olla sillä jotenkin vähän tai aika raskastakin se on välillä, että sitä on aika ulkopuolinen jotenkin yhteiskunnassa. Meillä kun mäkin olen sinua töitä seurannut tätä kohta 20 vuotta, niin välillä sun työtä oli ihan hirveän synkkiä pääsisäisiä kuvia. Oli joo. Mä tein silloin, kun mulla tuli diagnoosi ja sen jälkeenkin mä tein pelkästään aivokuvia. Mä tein semmoisia leikkauksia, muistatko vielä? Joo, kyllä. Semmoisia niin kuin aivot leikattu niin kuin magneettikuvassa ja sit siellä aivossa tapahtui sitten kaikkea siellä. Perhosia lensi ja sitten naiset hyppäli rakennuksilta ja siellä kaikkea. Joku polkupyöräilijä. Tämä tapahtui vaikka mitä. Mullahan on yksi taulu, joka tietysti itse varmaan niin näyttää sen tässä samassa yhteydessä. Se on yksi mun lempitauluja. Mä en näe sitä epätoivoa. Se on se, missä vähäpukeinen nainen lentää tai vailla kattoo ennen. Niin se oli jonkin, minä näin sen vaan niin enemmän vapautena. Tässä me ei piirrytä mistään, me vaan lennetään. Kyllähän siinä katsoo sitä työtä, niin kyllähän siinä on aika semmoista piikkimäiset sieltä katoista lähtee näin. Että se oikeastaan se liikehän on näin, että se nainen niinku, niitä kohti niinku, menee. Mulla on liian positiivinen maailmankuva. Joo, mutta lensikö sun mielestä se nainen niinku ylöspäin vai alaspäin? No en tiedä, se vaan kuitenkin lensi. Niinku lentokone? No en mä tiedä. Nainen on lentokone sentään, mutta lensi kuitenkin, se oli jotenkin vapauttavaa. Ehkä siinä oli jotain vapauttavaakin sitten, että oikeastaan mun töissä on aina ollut semmoinen painovoima jotenkin muuttuu, että siinä se ei ole niin kuin... Siis sulla on joitakin töissä, niin se on ihan hirveä yksinäisyys. Niin kuin. Mä muistan yhden työn, missä on se mies vai nainen, istuu bussissa yksin. Ai niin, joo, se oli kyllä, joo. Se oli, että mä teen temperalla, että nämä kaikki työt on temperalla tehty. Mitä se tarkoittaa? Tempera mä otin käyttöön, mä oon maalannut kaikilla, öljyllä, akryylillä, tehnyt grafiikkaa, pastelliliitoja ja kaikkea, mutta mä päädyin sitten temperaan, koska se on vesiliukonen ja siinä käytetään näitä pigmenttejä ja kananmunaa. Kananmuna on sideaineena siinä ja se sotketaan semmoinen seos, jossa on kananmunaa, pigmenttiä ja vettä. Ja... Se on hirveän työlästä, mutta se on tosi kiva. Et siinä on semmoinen, se työvaihe on jotenkin semmoinen meditatiivinen. Mä tykkään siitä, että se on hidas. Se on mitään joka väliin sekoittaa erikseen aina, että sun pitää miettiä. Kyllä, aamulla, kun sä rupeat tekemään työtä, niin sun pitää miettiä, mitä väriä sä tarvitset. Ja... Kyllä, joo. Et se, tavallaan se on semmoinen kokonaisvaltainen se koko maalaustapahtuma. Et mä tykkään siitä ja myös siitä jäljestä mä tykkään. Se,
siinä saa just sotkea niitä värejä sitten, koska ne on pigmenttejä jauhemaisia, niin niitä voi ihan pistää tosi vähän ja tosi paljon. Niin se on tosi kivaa. Sitten vaan täytyy tietää, mitä tekee. Pitää tietää, mutta siksi mä kävin kouluja. Että just ton, niin kuin ton tekniikan, että mä tiedän, miten nämä mahdollisuus. Onko sinä kova opiskeleminen? No, en mä ole. Kyllä mä oikeastaan mä ollut aina semmoinen aika kunnianhimoinen jotenkin sillä lailla, niin että mun pitää jotenkin joku saavuttaa. Kyllä mä oikeastaan olin aika kova opiskelemaan. Ja sitä paitsi mä pyrin kauhean paljon silloin nuorempana. Mä pyrin akatemiaankin, niin en, 3 kertaa pyrin, mä en päässyt sinne. Sitten mun piti kiertää jotain muuta kautta. Mistä sä haluat opiskella? Mä tulin Helsinkiin, se oli aika jännä. Mä tulin Snellman korkeakouluun, jos tiedetään, Antti Pesulinen. Mä tulin sinne ensimmäisenä. Mä olin Ruotsissa tienannut ihan kivasti rahaa. Mä pystyin maksamaan sen lukukausimaksun. Ja siellä oli kanssa taideopetusta? Siellä oli taideopetusta myös ja siellä oli myös taideterapiaopetusta. Mutta sitten mä kävin okei sen loppuun, mutta sitten mä teinkin muuten 2 vuotta sitten kehitysvammaisten kanssa tämmöistä antroposyfista taideterapiaa. Mutta kun se perustuu Goethen värioppiin ja siinä on se henkimaailma, niin jotenkin voimakas. Ja sitten mä en tykkää sitä hirveän voimakkaasta niin kuin ohjaamisesta, että kun mä kehitysvammaisia ohjasin, niin mun piti ihan sitä pensiliä niin kuin taas sivellintä itse pitää kädessä. Että mun mielestä se meni aika niin kuin metsään jotenkin, mun mielestä. Ja mä lähdin sitten soitellen sopaan sieltä aika vihaisena pois. Että haluat, että ihmistä vapaammin käyttää värejä ja muuta. Kyllä, kyllä. Eikä se voi perustua vaan pelkkään Goethen värioppiin, että sitten mä tulin tänne niin kuin tämmöisiin. Joo, vapaataidekoulu oli Helsingissä, Turun piirustuskoulussa kävi vähän aikaa ja sitten taidekirjallisessa korkeakoulussa. Ja sitten mun mielestä kaikkein mielenkiintoisinta oli oikeastaan toi Vantaan käsi- ja taideteollisuus oppilaitos, jossa mä olin. Ja valmistuin sitten artesaaniksi, eli mä oon niin kuin tämmöinen entisöijä myös, koristemaalari. Joo. Se oli mun mielestä hieno koulu siinä mielessä, että se oli niin, se ei tavallaan ollut niin kuin taidekoulu, mutta se oli niin kuin semmoista tekniikkaa. Ja kaikki nämä, niin kuin mä opin nämä kaikki värit, miten ne sekoitetaan ja miten ne käyttäytyy ja mikä vaatii mitäkin. Se oli mun semmoinen intohimo, semmoinen, vähän semmoinen laboratoriotyyppi. Miten ei näissä kouluissa, kun sä olit silloin jo vammainen, niin sulla ei ollut mitään suurempia ongelmia, sä otettiin sinne avosylin vastaan. En mä ollut silloin vielä vammainen. Että sä et ollut silloin? Ei, että mä vammauduin ja sairastuin vasta niin kuin 30, kun mä olin täyttänyt 30 yli. Joo. Että en ollut vielä silloin ja tavallaan se vähän pysäytyikin mulle tämä niin kuin kaikki silloin, kun mä sain diagnoosin, niin mä en tehnyt mitään. No se on varmaan aika monelle meistä, niin kuin kyllä se vähän saa pysäyttää. Kyllä se pysäyttää ja mulla oli pieni lapsi siinä. Mutta mä olin sitten vähän aikaa, mä olin esimerkiksi Helsingin Stockmannin tavaratalossa töissä 8 vuotta. Mitä sä siellä? Tätä mä en ole tiennyt. Joo, mä siellä opetin näitä, niin kuin näitä myyjiä, niille värioppia ja olin semmoisessa niin kuin maalauskerhossa siellä, vedin sitä. Ja tämä on yksi elämänlanka sun ollut tässä, mitä sä oot tykännyt opettamisesta. Joo, se on varmaan sieltä, mun äiti oli opettaja. Joo. Ja miten sä oot kynnyksessäkin vetänyt sitä ryhmää, kuinka pitkään, aika pitkään? Kyllä pitkään, joo. Että silloin kun oltiin vielä Itämeren kadulla. Se on 15 vuotta vähintään. Joo, että siellähän mä aloitin. Mä pidin siellä, jos muistat, niin näyttelyn. Joo, muistan. Mä tulin taloon, pidin näyttelyn. Ja sitten
Mä tutustuin siihen. Nimittäin Sari Salovaara oli mun opiskelukaveri, että sitä kautta mä tavallaan tulin siihen. Joo, joo. Kyllä. Ja tutustuin Soile Englund ja Ismo Helena. Oli ihan mahtavia vertaistukia mulle, tukea. Joo. Ja sit mä muistaakseni pidin ensimmäisen kurssin, siellä oli ikonimallaskurssi. Ja sit mä niinkö jäin siihen. Sit se oli Taikapaja nimeltään, Taide kaikille. Ja sit se muuttui. Eikö se oli Taika? Mikä se nyt oli? No joku Taika. Joo, se oli Taikapaja, sit se oli Taidepaja. Ja nyt mun mielestä se voisi muuttaa jo vähän nimeä niinkö Taidetunniksi. Koska toi Taikapaja, sehän oli just se Taide kaikille projekti tai se ajatus. Ja nää sun, mitä kynnyssaajia nää on, niin monet tuli jo vuosikausia. Ne on niinku, te ootte käynyt läpi kaikkea ja ihmiset tulee entistä enemmän niinku, ehkä ei vielä ammatilliseen suuntaan, että sitä tehdään vakavissa. Joo, kyllä ne on vakavissa, joo. Ja siinä vaihtuu jonkun verran porukka, tulee aina uusia. Jonkun verran lähtee pois. Sitten se oli aika jännä, mä olin opettamassa myös taidetta tuolla Helmi ry:ssä, mielenterveysyhdistys. Joo. Siellä opetin pari vuotta ja sitten mä lopetin siellä. Jotain muutoksia siellä tapahtui, niin pari niistä oppilaista tuli mun perässä sitten kynnykseen. Joo. Että niin. Tapahtui joka toinen maanantai. Joo, me ollaan joka toinen maanantai, ollaan tuolla kynnyksessä ja se on kyllä loistavaa. Mitäkään nyt tulevaisuuden suunnitelmat? Milloin se on seuraava oma näyttely? Kyllä mä tässä koko ajan tein maalaa hirveästi ja mulla on ajatuskin ja aihe ja teema sille näyttelylle. Mä ajattelin, että se voisi kyllä kiertää tuolla maakunnissa enemmänkin ja myös täällä Helsingissä sitten. Että ja temperaa. Temperaa ja akrylinaat, eli vähän temperaa niin työlästä, että mä oon vähän vanhentunut. En jaksa enää niin. Joo. Mikä sinun, voit sä yhtään kertoa, mikä on teema? Vai onko mitään muuta teemaa kuin rakkaus ja kuolema? No, taiteessahan ei ole muita teemoja niin kuin kaksi, rakkaus ja kuolema. Mutta mä oon kehitellyt tämmöistä ajatusta, että lähti semmoista ajatuksesta, kun sinä jätät jäljen. Elikkä niin kuin mäkin vanhenin tässä ja me jokainen niin kuin jätetään elämässä jonkunlainen jälki. Ja sitten mä oon niitä jälkiä jotenkin. Mä oon tehnyt vaan jälkiä. Ja sit mä hirveesti kiehtoo tommonen graffiti-taide. Ja varsinkin semmonen graffiti, joka ei ole niin tuolla luvallisilla paikoilla, sanotaanko näin, että mä tykkään tuommoisesta kapinasta. Ja se, ne on ihan semmoisia omia merkkejä, ne kertoo, niillä on ihan omat semmoiset. Nämä tyypit pystyy aina tulkitsemaan itse niitä, ei kukaan muu. Ne on oli vierailta Ruotsista, jotka oli vammaisia grafiinin tekijöitä. Se seinä oli kyllä luvallinen, mihin tehtiin. Just siinä ei ole sitä kapinaa. Sä oot vielä kapinalla vai oot sä? Olen, ehdottomasti. Onko väärin sanoa vielä vai nyt? Olet kapinalla vai aina oot tullut kapinalla? Mä oon ollut aina. Mun mielestä vammaispoliittisessa taiteessa siinä nimessäkin on, kun se on poliittinen, vammaispoliittinen taide, niin siinä on kapinan henki. Sua ei se nimitys haittaa. Ei, mun mielestä mä teen ehdottomasti. Itse olen tehnyt vammaispoliittista taidetta. Nyt mä en tiedä näiden mun jälkien kanssa, niin teinkö mä mitään, miten se voi määritellä, mutta sitä paitsi mä oon aina kiinnostanut tämmönen outsider-ryhmät ja taide ja semmonen, tavallaan semmonen nimettömyys. Että mä en tämmöstä elitismiä jotenkin ymmärrä ja tämmösiä niin hirveitä summia, mitä maksetaan jostain taideteoksesta. Se on ihan sairasta, vai jonkun nimen perusteella. Että se menee silloin, mun mielestä se ei ole enää niin kuin oikeaa taidetta. Että oikea taide on oikeastaan tuolla kadulla ja kaduilla ja sit se on mun mielestä piilossa, se nousee sieltä aina. No ei, miten tää vammaispoliittinen taide, niin sä et näe sitä
riimakirveenä? En mä näe. Mä näen sen semmoisena liikkeenä jotenkin, että mun mielestä esimerkiksi joku vammaisten taidehan on aika semmoinen pysyvä käsite ja se tarkoittaa joko terapiaa tai sitten jotain niin kuin jotain askartelua ja sellaista vähättelyä. Mikä terapia ja taiteen ero? Terapia on todella vastenmielinen sana mun mielestä, koska se lähtökohta on se, että meissä on joku vika. Että ei se niin ole. Ei meissä ole mitään vikaa. No joo, mä oon aina niin käkästänyt terapiaa, että mitä kannattaa vammainen tekee, niin se on terapia. Just joo. Joo, tai sitten se voimistelee tai terapoi itseään, että se on jotenkin se lähtökohta on ihan väärä, että vammassa se on aina mukaan joku vika heti niin kuin syntyessä. Se kannustaa, että ihmisiä tekee entistä paremmin sitä, mitä ne haluaa. Kyllä. Sehän on hirveän, vammaispoliittinen taidehan on hirveän tärkeä asia sillä, että se, ensinnäkin siinähän on sen vammaispoliittinen taide, siinähän on semmoinen vaatimus, että sehän vaatii jotain. Ja se vaatii jotain niin kuin tasa-arvoisuutta, samanvertaisuutta, jotain lähtökohtaisesti vammaisille pitää antaa niin kuin samat mahdollisuudet kuin muillakin. Mitä tämä raakataide? Raakataide on mun favorite. Raakataide lanseerattiin Ranskassa. No. Ensimmäisenä ja se syntyi näistä mielisairaaloista ja se oli skitsofreenikoiden taidetta. No. Siinä taiteessa on sekoittunut aika mukavasti semmoinen mielikuvitus ja pakkomielteet ja se on ehdottomasti mielenkiintoinen ja samoin on tämmöinen alkuperäiskansien taide. Niissä on jotain samaa semmoista pakkomielteisyyttä ja semmoista niinku hurjaa kahlitsematonta voimaa jotenkin. Onko tämä sun tuleva suuntaus? Voiko mä osaisinkin niin tehdä, mutta kyllähän suuntaus on siihen mun mielestä mulla. Mutta sun ei ole tarkoitus lopettaa. Never. Ei. Hyvä. Mutta meidän täytyy ikävä kyllä. Ikävä kyllä. Tällä kertaa lopettaa, mutta hei hirveä kiitoksia kun tulit kertomaan. Ja hyvät katsojat, nähdään taas jonkin ajan kuluttua uuden vieraan kanssa Kalle Nojatuolissa. Kiitoksia Hilkka, kiitoksia Isse.